tervetuloa keskustelemaan. A-talkissa on aiemmin puhuttu NATO-jäsenyyden hyödyistä ja haitoista. Tällä hetkellä näyttää erittäin todennäköiseltä, että Suomi hakee Naton jäsenyyttä. Eli puhutaan siis siitä, millainen maa olisimme, jos olisimme Natossa. Ja alkuun kysymys siitä, että mikä muuttuu, jos Suomesta tulee liittokunnan jäsen. NATO-jäsenyyttä kannattava perussuomalaisten ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho. No uskoisin, että näkyvät käytännön vaikutukset ovat varsin vähäisiä. NATO on puolustusliitto, joka kollektiivisella puolustussitoumuksella tuottaa tietyn pelotteen, joka nostaa kynnystä lähteä sotilaallisiin voimatoimiin mitään jäsenmaata kohtaan. Tämä on ehdottomasti sen suurin vaikutus. Kukaan ei ole koskaan lähtenyt kokeilemaan Naton kollektiivisen puolustuksen sitä, että onko se todellinen vai onko se pelkkää paperia, ja silloinhan se toimii niin kuin sen kuuluukin toimia. Jäsenyyttä vastustava vasemmistoliitto on Anna Kontula. Mikä muuttuu, jos NATO-Suomi häämöttää edessä? Niin, en mäkään usko, että tavallisen suomalaisen arjessa muuttuu kauhean paljon mitään, ainakaan kovin nopeasti. Mutta kaksi asiaa uskallan sanoa, missä tapahtuu muutos. Ensinnäkin Suomen kansainvälispoliittisessa asemassa tapahtuu selvä muutos. Avautuu ikkunoita, mutta sulkeutuu myös toisia. Et Neuvostoliiton jälkeen ajateltiin, että nyt me ehkä voitaisiin oikeasti olla se sitoutumaton maa, joka toimii rauhanvälitystehtävissä, joka edistää ihmisoikeusperustaista maailmanjärjestystä ja niin poispäin. Niin tällaisen roolin vetäminen ei ole enää lainkaan niin uskottavaa sen jälkeen. Toinen, mikä varmasti muuttuu, on, että erilaisiin sotilaallisiin hässäköihin niin on paljon suurempi riski sekaantua kuin mitä meillä olisi liittoumien ulkopuolella. Kansainvälispoliittinen asema ja sotilaalliset hässäkät. Kokoomuksen varapuheenjohtaja Antti Häkkänen, miten kommentoit? No, NATO on eurooppalaisten, erityisesti pienten valtioiden suojaksi perustettu yhteinen puolustusliitto, ja siinä mielessä kaikkein suurin turva tietysti on se, että me saadaan oman puolustuskyvyn lisäksi koko NATO-maiden yhteinen puolustuskyky, ja se tuo ne turvatakuut, joka vaikuttaa varmasti meidän ulkopoliittiseen asemoitumiseen myös siinä mielessä, että me saadaan paljon vahvempi suoja mahdollisia sotilaallisia painostajia tai hyökkääjiä kohtaan. Se tuo liikkumavaraa. Suomi ei sitoutumattomaksi ole YYA-sopimuksen ja kylmän sodan jälkeen mennyt, vaan Suomi meni täysin puolueelliseksi ja sitoutuneeksi EU-jäseneksi, läntiseksi maaksi. Et siinä mielessä mulla on erilainen näkemys tästä kuin Kontulalla. Mutta me ei menty muiden EU-maiden tavoin NATOon, vaikka olemme Venäjän rajamaalla. Nyt kun se asia korjataan, niin meidän asema vahvistuu selvästi. Ja aivan samalla tavalla edelleen me voidaan ulkopolitiikassa kritisoida ihmisoikeusongelmista joitain, vaikkapa NATO-jäsenmaita. Itse asiassa voidaan paljon vahvemmalla selkänojalla kritisoida näitä maita, jos me ollaan Naton sisällä eikä NATO-option varassa, jolloin näillä mailla olisi veto-oikeus näihin asioihin. Erkki Tuomioja, ulkoasiainvaliokunnan varapuheenjohtajana, niin olet ollut kriittinen NATOa kohtaan, mutta nyt olet sanonut, että voisit äänestää puolesta. Miksi? Siksi, koska sitä vaihtoehtoa olisin pitänyt ehkä parempana ja riittävänäkin, eli sitä, että me olisimme ylläpitäneet ja vahvistaneet omaa puolustusta, kahdenvälistä puolustusyhteistyötä ennen muuta Ruotsin kanssa, aina kahdenvälisen sotilasliiton saakka, ja Euroopan unionin vahvistuneeseen rooliin. Mutta tämä prosessi on ollut sellainen, että ei tätä ole mitään vaihtoehtoja haluttu. Kokonaan on kysymys siitä, että kootaan nyt mahdollisimman laajaa tukea sitten Naton jäsenyydelle. Eihän se todellakaan arkeensa muuta paljon mitään, sikäli että Euroopan unionin jäsenyys on paljon suurempia ihan ihmisten arkeen ulottuvia muutoksia. Ja NATOkin osalta, niin kauan kun ei ole mitään kriisi päällä, joka koskettaisi Suomea tai johon Suomi vetäytyisi mukaan, ei mikään muutu. Sikäli, että meidän yhteistyömme NATOn kanssa on ollut jo niin pitkälle menevää, että emme ole haalimassa tänne lisää joukkoja, tukikohtia, saatikö ydinaseita.
Ja se yhteistyö, mitä meillä on ollut Naton kanssa, se tulee jatkumaan paljolti samanluonteisena kuin se on tähänkin asti ollut, mutta sitten tulee tämä oikeudet ja velvollisuudet koskettamaan myöskin meitä, oikeus saada turvatakaut, mutta myöskin velvollisuus sitten osallistua sellaisiin tilanteisiin, jotka eivät muutoin meitä koskisi. Jos saan vähän opponoida muita keskustelijoita, niin Kontula viittasi siihen, että Naton jäsenenä meillä on suurempi riski joutua osaksi erilaisia hässäköitä. Tätä väitettä kuulee melko usein ja sen todisteeksi tarjotaan usein sellaisia konflikteja tai kansainvälisiä operaatioita, jotka eivät ole Naton operaatioita. Kuten todettua, mikään Naton jäsenmaa ei ole koskaan joutunut sotilaallisen hyökkäyksen kohteeksi ja Naton keskeinen funktio on estää konflikteja, ei niinkään. Toivon mukaan ei koskaan päädytä siihen tilanteeseen, että kollektiiviseen puolustukseen mentäisiin. Ne vaihtoehdot, joihin varapuheenjohtaja Tuomioja tässä viittasi, mielestäni ne ovat kyllä jossain määrin illuusiota. Ajatukset kahdenvälisistä puolustusliitoista Ruotsin kanssa tai kolmenvälisistä järjestelyistä Yhdysvaltain ja Ruotsin ja Suomen välillä. Joko nämä järjestelyt eivät sisällä turvatakuita tai ne turvatakuut eivät ole sotilaallisessa mielessä uskottavia. Ja jos Suomi haluaa vakauttaa omaa turvallisuuspoliittista asemaansa ja ylipäätään Euroopan turvallisuuspoliittista tilannetta liittymällä NATOon ja osaksi kollektiivista puolustusta, niin ei tätä vaikutusta ole saatavissa millään muulla keinolla kuin liittymällä Naton jäseneksi. Ehkä on ensin todettava, että ei ole muuten yhteenkään EU-maahankaan hyökätty. Ja Ukraina ei ole EU-maa ja se kynnys hyökätä EU-maahan on vähintäänkin yhtä korkea. EUlla on oma solidaarisuuslausekkeensa, jonka velvoittavuus on vähintään samaa luokkaa kuin Naton artikla 5. Mutta näistä kahdenvälisistä joka tapauksessa, oltiin Natossa tai ei, niin Ruotsi on meidän tärkein kumppanimme, koska kaikista maailman maista Ruotsi on se, jolla on suurin oma intressi myös Suomen turvallisuudessa. Ja siksi tässä tilanteessa, kun tämä jäsenyys näyttää selvältä, olen itse koittanut Ruotsissa vaikuttaa siihen, että myös Ruotsi tekee saman ratkaisun, koska se, että me olisimme NATO-jäsenyyden eri puolilla, jompikumpi, niin ei olisi kummallekaan hyvä tilanne. Mutta perustele Erkki Tuomioja lyhyesti, että mihin perustat sen, että Naton 5. artikla tai toisinpäin EUn solidaarisuuslauseke ovat yhtä vahvoja turvallisuustakeita? Ne ovat juridiselta ja sanamuodoltaan sinänsä yhtä vahvoja, mutta se mitä EUlla ei ole on, että EUllahan ei ole mitään sotilasrakenteita, sillä ei ole mitään varautumista tähän. Se on jokaisen jäsenvaltion omassa päätäntävallassa, mitä sitten tehdään. Ei sinänsä ole olemassa NATO-armeijaakaan, mutta niitä kansallisia armeijoita, joita NATO-mailla on, harjoitellaan ja johdetaan kriisitilanteessa yhtenäisesti. Tämä on se ero. Ja sitten toinen ero on tietysti se, että Euroopassa ei ole Yhdysvaltoja, joka vastaa noin 2/3 osasta Naton sotilaallisesta voimasta. Se on tietysti EUlle sekä miinus, mutta eräässä mielessä myöskin plussa. Ennen kuin mennään eteenpäin, niin Häkkänen vielä tähän lyhyesti. Olisiko siis ollut muita realistisia vaihtoehtoja, joita olisi pitänyt selvittää, jotka olisivat voineet vaihtoehtoja? Niin, siis totta kai vaihtoehtoja on, mutta niiden turvallisuutta lisäävä vaikutus on selvästi vähäisempi kuin NATO-jäsenyydellä. Eli totta kai voitaisiin nykymallilla jatkaa ja toivoa, että Euroopan unioni kehittyisi jonkinlaiseksi vahvemmaksi puolustusliitoksi. Se ei tule tapahtumaan, koska kaikki keskeiset EU-maat ovat Naton kautta järjestäneet puolustuksensa. Päällekkäisiä ratkaisuja ei tehdä. Suomi on tässä asiassa 15 vuotta yrittänyt vahvasti. Kaikki ministerit vuorollaan varmasti vähän edistävät asiaa, mutta se ei ole realismia. EU tukee NATOa turvallisuusasioissa, mutta niistä ei tule päällekkäisiä organisaatioita.
eikä myöskään Ruotsin kanssa puolustusyhteistyöstä synny sellaista sotilaallista pidäkettä mahdolliselle hyökkääjälle. Tämä on päivänselvä asia. Näitä kumppanuuksia ja EU-yhteistyötä tarvitaan turvallisuuspolitiikassa. Ne täydentää toisiaan, mutta NATO on täysin selvästi uniikki ratkaisu, eikä sille ole vaihtoehtoa. Suurin pidäke on ilman muuta oma kansallinen puolustuksemme ja meidän kykymme panna liikekannallisessa 280 000 koulutettua. Tällaista ei ole millään suuremmallakaan Euroopan maalla enää. Se on se isoin asia tietenkin. Juuri näin, mutta sitten se ei on ole ehkä todettava pidäke. myös se, että kyllähän Euroopan unioni on viimeisen 3 vuoden aikana tehnyt paljon enemmän tämän yhteisen puolustuskapasiteetin ja valmiuden kehittämiseksi kuin edeltäneen 30 vuoden aikana. Mutta se ei ole sotilasliitto eikä ole sellaiseksi pyrkimässäkään, mutta se haluaa toimia kriisihallinnassa niin, että se pystyy toimimaan silloinkin, jos syystä tai toisesta NATO-resurssit eivät ole käytettävissä. Mennään käsikirjoituksessa eteenpäin. Itse asiassa hypätään vähän eteenpäin, koska Anna Kontula otti esille tämän sotilaallisiin, jos Suomi olisi Naton jäsen, niin Naton sotilaallisiin operaatioihin osallistumisen. Niin mitä tarkoitit sillä näihin sotahässäköihin? Naton sotilaallisiin operaatioihin, vaan erilaisiin sotilaallisiin hässäköihin. Mitä sillä tarkoitat? Nähdäkseni tässä NATO-keskustelussa on vähän hämärtynyt se, että vaikka meillä on toisessa päässä janaa rauha ja ystävyys ja toisessa päässä janaa täysimittainen sotilaallinen hyökkäys tai sotatila, niin tilastollisesti sodat ovat kuitenkin verraten harvinaisia verrattuna kaikkiin niihin erilaisiin vakavuusasteeltaan eritasoisiin hässäköihin, joita tapahtuu, erilaisiin aggressioihin, joita tapahtuu, jotka eivät täytä sodan tunnusmerkistöä, mutta jotka selvästi ovat joko maiden välisiä tai sitten muiden maihin rinnastuvien toimijoiden välisiä aggressioita. Anna joku esimerkki: Libya, Irak, Afganistan. Esimerkiksi tai vaikka niin kuin erilainen hybridivaikuttaminen, jota nyt pidetään hyvinkin todennäköisenä, että sitä tulevina kuukausina kohdistuu aikaisempaa enempää muun muassa Suomeen. Muutama vuosi sitten pelättiin paljon vihreitä miehiä siellä, täällä ja tuolla, ja ne oli niin kuin semmoinen keskeinen turvallisuusriski. Hiukan sitä ennen puhuttiin terrorismista, laajoista isoista terroristijärjestöistä ja näiden aiheuttamista turvallisuusriskeistä. Eli tavallisen suomalaisen elämään vaikuttavat aseelliset konfliktit, erilaiset sotilaalliset aseelliset turvallisuusriskit ovat paljon muutakin ja todennäköisesti jotakin muuta kuin täysimittainen sodan kriteerit täyttävä hyökkäys. Ja näiden suhteen me ollaan ihan erilainen pelaajakenttä kansainvälispoliittisella kentällä silloin, kun me ollaan lyöttäydytty yksin vahvasti erilaisia tunteita herättävän Yhdysvaltojen kanssa, riippumatta siitä, mitä mieltä itse Yhdysvalloista on. Mutta lyhyesti konkretisoi nyt vielä, mitä tarkoitat sille. Mitä tämä tarkoittaa siis suomalaisille sotilaille? No, suomalaisille sotilaille se voi tarkoittaa enemmän tehtäviä ulkomailla, mutta en nyt puhu ensisijaisesti suomalaisista sotilaista, vaan suomalaisista ihmisistä. Mä tarkoitan sitä, että esimerkiksi terrorismin riski Suomessa todennäköisesti kasvaa. Mä tarkoitan sitä, että kun suomalainen lähtee matkustaa jonnekin tuonne maailmalle, niin se passi ei välttämättä ole ihan yhtä validi, eikä sillä saa ihan yhtä ystävällistä kohtelua kuin mitä saisi silloin, kun me ollaan Naton ulkopuolella. Ja tämä kaikki jää näkemättä, jos ajatellaan, että maailmassa on vain Venäjä ja länsimaat ja Suomi näiden välissä. Mitä tähän Jussi Halla-aho sanoo? Vaikka Suomi on tietysti meille erityistapaus, niin kuin sen pitääkin olla, niin ei se muiden näkökulmasta ole erityistapaus, vaan jos Suomi liittyy NATOon, niin se on yksi 31 tai 32 jäsenmaasta, ei sen kummempi. Jos me haluamme jonkinlaisen ennusteen siitä, että minkälainen on Suomi NATOn jäsenenä, niin ehkä meidän kannattaa luoda silmäys vaikkapa meitä muistuttaviin eurooppalaisiin NATO-maihin, kuten Norjaan, Tanskaan, Alankomaihin. Mainitsit tuossa joissa kaikissa esimerkiksi poliitikkojen turvallisuusjärjestelyt on huomattavasti pidemmälle viety kuin meillä. Yksi kerrallaan, ei keskeytetä. On hiukan vaikea nähdä, että tämä nyt liittyisi suoranaisesti näiden maiden NATO-jäsenyyteen. Voimme sitten keksiä kyllä maailmasta aika paljon maita, joissa turvallisuustilanne on erittäin heikko, vaikka ne eivät kuulu NATOon. Mutta mitä tulee näihin operaatioihin, joita luettelit, niin
Suomihan osallistui Afganistanin operaatioon olematta Naton jäsen. Toisaalta Ruotsi osallistui Libyan operaatioon, vaikka se ei ole Naton jäsen. Kyllä Naton keskeinen tehtävä on puolustaa NATO-maiden omaa aluetta, ja Naton jäsenenä Suomen oleellisin tehtävä on puolustaa omaa aluettaan. Tällä tavoin Suomi Naton jäsenenä toisi lisäarvoa koko Euroopan vakaudelle ja turvallisuudelle. Naton ydinkysymys on se, että jos toiseen NATO-maahan hyökätään, niin silloin on velvollisuus puolustaa. Ja siihen on puolustussuunnitelmat ja siihen perustuu koko ennaltaehkäisevä pidäke. Nämä muut rauhanturvaamisoperaatiot tai muut, niin nehän toteutetaan vapaaehtoispohjalta. Eli tehdään erikseen sopimus, kuka osallistuu johonkin Afganistan-operaatio, Libya-operaatio tai muihin, ja niihinhän ei ole muutenkaan kaikki NATO-maat osallistunut. Eli se harkitaan sitten tapauskohtaisesti, mikä on ulko- ja turvallisuuspoliittisesti viisasta Suomen näkökulmasta. Mitä tulee sitten näihin rauhanturvaoperaatioihin, niin Suomihan on osallistunut lähestulkoon kaikkiin NATO-johtoisiin rauhanturvaoperaatioihin viimeisen 20 vuoden aikana. Eli me olemme vapaaehtoisesti vasemmistoliitonkin kannattamana tiettyihin hankkeisiin osallistuneet ja menestyksekkäästi. Olemme edistäneet siellä muun muassa ihmisoikeuksia turvaamalla rauhaa siellä alueella. Eli tämä on täysin niin kuin perusteltavissa myös tämäkin puoli. Mitä tulee tähän Erkki Tuomiojan mainitsemaan niin kuin perustaa, eli tähän omaa puolustukseen, niin sehän pitää muistaa koko ajan, että vaikka mihin puolustusliittoon liitytään, niin aina sen perustana on oma, vahva ja koko ajan kehittyvä puolustus. Ja se, että täällä nuoret miehet ja naiset käy varusmiespalveluksen ja on valmiita tarvittaessa tarttumaan myös aseisiin puolustaakseen tätä maata. Sehän tämän koko homman perusta on. Eli nämä peruspilarit, se, että me puolustamme tätä maata ja ikäluokasta valtaosa suorittaa myös asepalveluksen ja on valmiita palvelemaan rintamalla, niin se on tämän homman ydin jatkossakin, vaikka Natossa oltaisiin. Niin Erkki Tuomioja, miten tämä rauhan välittämisen rooli muuttuu? Suomihan on ollut perinteisesti välittäjä, niin kuin siinä Antti Häkkänen totesi siinä vaiheessa, jos NATOon liitytään. Kyllä muuttaako se kuvaa? Tietysti hyvin pitkälle meistä itsestämme. Emmehän me ole jos NATOon liitymme luovuttavassa mitään meidän kansalliseen suvereniteettiimme kuuluvaa päätöksentekoa ja harkintaa. Siitä on pidettävä kiinni. Se koskee niin tukikohtia, minkälaiseen harjoitustoimintaan osallistumme, se koskee ydinaseita ja tukikohtia ja niin edelleen. Ja samalla minusta on hyvin tärkeää, että me menemme sinne Suomen näköisenä maana, joka tarkoittaa sitä, että emme me ole luopumassa tietenkään mistään aktiivisesta vakauspolitiikasta ja siitä, että meidän ulkopolitiikkamme on ihmisoikeusperustaista, siitä ennen kaikkea siitä sanoisin näin, että nythän tässä tilanteessa, jossa me nyt olemme, niin varautuminen pahimpaan on ollut se hallitseva ajatus. Mutta yhtä tärkeää, ja tämä on juuri minusta Suomen rooli, on aina myöskin pyrkiä vaikuttamaan siihen, että se pahin ei koskaan toteutuisi. Ja tämä puoli on siinä. Sinänsä NATO-jäsenyys tuo sille vähän uudet puitteet, mutta se ei välttämättä estä sitä. Ja Norjan esimerkki on minusta tästä hyvä, koska Norjan rooli on tunnustettu myöskin nimenomaan rauhanvälittäjänä ja erilaisissa rauhanturvakriisinhallintaoperaatioissa. Norjan mallista puuttuu yhtenä mallina Suomelle ikään kuin. Mitä Halla-aho sanoo tähän Suomen asemaan, jos NATOon mennään tässä rauhan välittämisessä ja muutenkin tässä kansainvälisessä politiikassa? Siinä mielessä Kontula on tietysti aivan oikeassa, että mitä enemmän Suomi osallistuu erilaisiin konflikteihin missään roolissa eri puolilla maailmaa, niin sitä enemmän Suomi tavallaan altistuu tai tekee itsestään osan muiden maiden ongelmia tai tekee muiden maiden ongelmista myös omia ongelmiaan. Se saattaa lisätä terrorismiriskiä, tämänkaltaisia riskejä, mutta kuten sanottua, Suomi on osallistunut NATO-johtoisiin operaatioihin jo nyt olematta Naton jäsen. Ja sanoisin, että se mahdollinen imagohaitta ja lieveilmiö riski on jo realisoitunut ja se on jo otettu. Ainoa, mikä erottaa Suomen tällä hetkellä NATO-jäsenyydestä on se, että me emme ole kollektiivisen puolustuksen eli kansankielellä turvatakuiden piirissä.
No mennään sitten eteenpäin, nimittäin tietysti Naton pelotte perustuu lopulta paitsi tähän 5. artiklaan, joka on mainittu, mutta sen takana oleviin ydinaseisiin. Ja Yhdysvallat on sijoittanut ydinaseita 5 Euroopan maahan. Tulisiko Suomeen ydinaseita, jos olisimme Naton jäsen? Ensinnäkään ei varmasti ole Natolla mitään suunnitelmia ydinaseiden sijoittamiseen Suomeen, mutta tämä on siinä suhteessa tärkeä asia, että meidän täytyy olla itsellemme ja tarvitaan muillekin, vaikka se oli neuvottelukysymys, selvänä, että Suomi on ydinaseeton ja pysyy ydinaseettomana maana. Minä en pysty kuvittelemaan sellaista tilannetta, jossa ydinaseiden sijoittaminen Suomeen, vaikka me olisimme tämän Naton niin sanotun pelotteen osana, niin millään lailla vahvistaisi suomalaisten turvallisuutta. Mä näen kylläkin hyvin paljon sellaisia ongelmia, jotka se voisi päinvastaisen vaikuttaa, mutta mä uskoisin kylläkin, että tästä Suomessa on kuitenkin hyvin laaja yhteisymmärrys ja meillä on myöskin voimassa oleva lainsäädäntö, joka kieltää ydinaseiden tuomisen Suomeen, eikä siihen ole mitään muutoksia tarpeen. Niin Uutissuomalaisen tekemän noin viikko sitten tekemän mielipidemittauksen mukaan niin 12% suomalaisista olisi valmis sijoittamaan Suomeen ydinaseita Naton jäsenenä. Mitä Antti Häkkänen tähän sanoo? No ensinnäkin näistä ydinaseista, siis että niin kuin NATO-maat ja kaikki läntiset maat, jotka nyt tähän puolustusliittoon kuuluu, niin ovat linjanneet, että niin kauan kuin Venäjällä tai muilla uhkaavilla mailla on ydinaseita, niin kauan myös tämä vasta ydinasesuoja pitää olla näillä NATO-mailla. Eli Suomen ei kannata lähteä sellaisia lausuntoja tai puheenvuoroja sanomaan, että me jotenkin itse haluaisimme olla heikomman pidäkkeen alla oleva NATO-maa. Ydinasesuoja on vasta pelote Venäjää vastaan ja se on ollut viimeisen 70 vuotta. Siihen tämä koko Euroopan turvallisuusrakenne on perustunut ja lopulta se on myös onnistunut estämään kahden suurvallan, siis tai lännen ja Venäjän välisen sodan, koska tiedetään, että siitä tulisi 3. maailmansota. Ja tätä doktriinia meidän kannattaa aika varovaisesti katsoa. Mä olen samaa mieltä, että se on aika teoreettinen kysymys, että Suomeen sijoitettaisiin ydinaseita. Mutta sitten tässä ei kannata hirveän niin kuin ennakkojulistaja olla, koska jonkun maan alueella niitä ydinaseita pitää olla ja jonkun pitää kantaa solidaarista vastuuta. Ei, mun mielestä se on aika teoreettinen kysymys, mutta mitä että Suomeen sijoitettaisiin. Pysäytetään tähän aikateoreettinen. Mikä tästä aikateoreettinen, että se voisi tehdä käytäntöä? Hyvin teoreettinen, koska 5 NATO-maassa on ylipäätään ydinaseita. Se on aika pitkä prosessi, että tällaisia edes lisättäisiin mihinkään maihin. Enkä näe, että Pohjoismaat olisi mitenkään tässä skaalassa. Mutta tästä ydinasesuojasta meidän ei kannata puhua sillä, että me vastustamme lähtökohtaisesti kaikkea, koska se on Naton keskeinen osa tätä turvallisuusarkkitehtuuria. Niin, mutta jos ja Venäjä on tämänkin vuoden puolella uhkailu ydinaseilla. Niin, mutta jos tilanne kriisiytyisi ja Suomi olisi Naton jäsen, niin mikä silloin olisi tilanne ja suhtautuminen ja käytännön toiminta ydinaseiden suhteen, siis Suomen osalta? Niin tämä keskustelu on todellakin hiukan teoreettista, koska millään taholla ei ole minkäänlaista motiivia sijoittaa Suomeen sen enempää ydinaseita kuin pysyviä tukikohtiakaan. Yhteenkään kylmän sodan jälkeen NATOon liittyneeseen maahan ei ole sijoitettu sen enempää tukikohtia kuin ydinaseita, ja täytyy huomioida, että monet keskisen Itä-Euroopan maat ovat vuosikymmeniä pyytäneet, että ne saisivat Naton pysyviä tukikohtia oman turvallisuutensa lisäämiseksi. Mutta ne ovat olleet kiven alla. Kyllä, ja nimenomaan tästä näkökulmasta ei ole mitään pelkoa eikä riskiä siitä, että joku yrittäisi vastoin Suomen tahtoa tai oikeastaan edes Suomen tahdosta sijoittaa tänne kenenkään muun joukkoja. Mutta olen samaa mieltä Häkkäsen kanssa siitä, että kun kollektiivinen turvallisuus ja puolustus, toisin sanoen Naton jäsenenä myös meidän turvallisuutemme viime kädessä perustuu ydinasepelotteeseen, niin kyllä me tekisimme itsellemme aikamoisen karhunpalveluksen ja heikentäisimme omaa uskottavuuttamme liittolaisena lähtemällä kovin julistuksellisesti irtisanoutumaan erilaisista kollektiivisen puolustuksen komponenteista tai tekemään jonkinlaista ydinaseiden vastaista kampanjaa Naton sisälle. Tarkoittaako tämä sitä esimerkiksi, että mielestäni Suomen pitäisi mennä mukaan, itse asiassa 28 NATO-maasta 27 kuuluu siis tähän ydinaseiden suunnitteluryhmään, niin pitäisikö Suomen siihen mennä mukaan? No Ranska ei kuulu siihen ainoana NATO-maana, koska Ranskalla on itsenäinen ydinasepelote. Suomella ei ymmärtääkseni ole itsenäistä ydinasepelotetta, joten en keksi kyllä mitään syytä, miksi Suomen pitäisi olla ainoa
ydinaseeton NATO-maa, joka ei kuulu tähän suunnitteluryhmään. Anna Kontula. Niin, siis on ilmeistä, että me voimme itse päättää, tuleeko meidän alueelle ydinasetukikohtia, sijoitetaanko meidän alueelle ydinaseita. Huomattavasti epäselvempää on, että voidaanko jättäytyä tai onko uskottavaa jättäytyä tämän suunnitteluryhmän ulkopuolelle. Ja mun mielestäni on hyvin kyseenalaista Suomen enää puhua jostain ydinaseettomasta maailmasta ja antimilitarismista sen jälkeen, jos me ollaan mukana itse asiassa muokkaamassa ydinasepelotteeseen perustuvaa maailmanjärjestystä, niin kuin me tässä tapauksessa ollaan tekemässä. Ja sitten kyllä musta, vaikka se on vaikea aihe puhua, niin kyllä pitää muistaa, että se ei ole sitten NATO vaan, joka tänne olisi ehkä niin jossakin olosuhteissa tuomassa niitä ydinaseita tai sitten ei, vaan siellä on myös meillä iso ydinasevaltio tuossa rajan toisella puolella, jossa on tällä hetkellä jo nähtävissä merkittävästi epävakautta ja jossa saattaa olla muutaman vuoden päästä ihan millainen tilanne tahansa. Ja siinä tilanteessa, että me olemme NATO-jäseniä, niin on huomattavasti todennäköisempää, että meidät on myös niin kuin ydiniskun kohteeksi maalitettu suuremmalla relevanssilla kuin jos me emme olisi NATO-jäseniä. En jaksa uskoa tähän siis teoriaan. Anteeksi. Saanko vielä vähän jatkaa? No ole hyvä lyhyesti. Niin, on aivan itsestään selvää, että jos Venäjä tällä hetkellä pitää NATOa keskeisenä uhkana ja sitten me tuodaan NATO alueelle, joka menee muun muassa niin, Pietarin ja Kuolan niin kuin aivan lähimaastoon, niin on ihan itsestään selvää, että silloin siltä puolelta niin että siellä on ydinasesuunnitelmat myös Suomen varalle. Tässä on niin kuin erotettava nyt siis kaksi asiaa. Ydinasesuoja kaikille NATO-maille ja se, että missä fyysisesti sijaitsee riittävä määrä ydinaseita, jotta se pelote on riittävän uskottava. Ja sitähän ei tietysti kerrota mihinkään eikä julkisesti. Jos Suomi edes haluaisi ydinaseita, joita pidän täysin teoreettisena, siihen menisi todennäköisesti useampi vuosikymmen, että semmoinen sijoitettaisiin. Baltian maat on lobannut 15 vuotta, että ne saisi edes yhden kevyen taisteluosaston sinne, joka nyt 2016 vuonna vasta toteutettiin. Eli tämä on teoreettista keskustelua ja tosiasia on myös se, että Suomen pitää olla täysimääräisesti koko Naton pelotteen piirissä. Se ydinasepelote kuuluu siihen ja täysin toinen asia on se, että missä sijaitsee fyysisesti ydinaseet. Siitä mä luulen, että kaikki on samaa mieltä, että ei niitä Suomeen lähdetä hamuamaan. Ja tässä korjaan siis, kun tuossa puhuttiin Ranskasta, joka ei kuulu tähän ydinaseiden suunnitteluryhmään, niin 30 NATO-maatahan nykyään on. Erkki Tuomio. Ja tämä, mitä Anssi nyt totesi, on ihan oikein. Siis ydinasepelotteen olemassaolo ja se, että me olemme Natossa, olisimme sen suojassa, niin on aivan eri asia kuin mihinkä niitä ydinaseita sijoitetaan. Ja on muistettava, että kysymys on globaalista kauhun tasapainosta, järjestelmistä, joissa perustuvat kaukovaikutteisiin raketteisiin, sukellusveneohjuksiin ja niin edelleen. Sen sijaan sitten tällaisia, ja muistatteko, mitä tapahtui silloin, kun Neuvostoliitto yritti sijoittaa ydinaseita Kuubaan 90 kilometrin päässä Yhdysvaltain rankoista. Se vietti melkein maailmansotaan. Mä en näe todellakaan, ja haluan toistaa sen kysymyksen, että kertokaa, jos te näette, mikä olisi sellainen tilanne, jossa ydinaseiden sijoittaminen Suomeen lisäisi suomalaisten turvallisuutta. Mä en kerta kaikkiaan näe tällaista. Se, niin kuin sanottu, se on eri asia, kun nyt ollaan tässä ydinasetasapainossa mukana. Sekin on tosin prekaari, ja sitä pitää tietenkin edistää ydinaseriisuntaa, joka on muista ydinsulkusopimuksen velvoite ollut ydinasevalloille, jota eivät ole sitä tehneet. Niin, haluaako Häkkänen tähän vielä lyhyesti vasta, kun puhut tässä teoreettisesta mahdollisuudesta? Siinä Tuomio kysyi, että onko jotain sellaista kuviteltavissa olevaa tilannetta? En usko, että tällaista mahdollisuutta on, että niitä sijoitetaan Suomeen, siis eikä siitä. Mun mielestä on niin kuin täysin marginaalinen ja teoreettinen kysymys. NATO ei pohdi tällaista, vaikka Suomi haluaisi, niin sellaista ei tule. Me ei haluta sitä. Se on täysin niin kuin lillukanvarsi keskustelu tässä asiassa. No niin. Tässä on paljon suurempia kysymyksiä. Esimerkiksi se, että lähdetäänkö Ruotsin kanssa rakentamaan vahvaa Pohjolan turvallisuusrakennetta Naton sisälle. Sehän on se suuri kysymys.
jos Ruotsi tulee tähän mukaan, jossa Itämeren turvallisuutta vahvistetaan. Nämä on niitä isoja kysymyksiä. Mun mielestä tämä ydinaseiden ympärillä pyöriminen on hyvin teoreettinen Ei pyöritä ydinaseiden ympärillä enempää, koska kaikki tunnutte olevan sitä mieltä, että niitä ei tänne sijoitettaisi. Näin se varmasti onkin, ja niin kuin todettu, että... Niin, ole hyvä. Se kuitenkin Jussilta, koska hän sanoi, että ei pidä sulkea pois tällaista niin kuin turvallisuutta. Onko Norja jotenkin heikentänyt turvallisuuttaan sillä, että sillä on selvä linja siitä, että ydinaseita ei sijoiteta Norjaan? En millään tavalla ole hamuamassa ydinaseita Suomeen. Norjallahan on se varauma, että se ei rauhan aikana normaalioloissa halua esimerkiksi pysyviä tukikohtia tai Naton ydinaseita alueelleen, mutta monilla ihmisillä on ehkä se virheellinen käsitys, että Naton ydinaseet ovat jonkinlaisia ydinasesiiloihin sijoitettuja ohjuksia. Tästähän ei ole kyse, vaan kyse on aseista, joita kuljetetaan vaikkapa lentokoneissa tai sukellusveneissä. Ja mielestäni Suomi ei voi sellaista varaumaa tehdä niin kuin ei mikään muukaan maa, että missään olosuhteissa, vaikka olisimme hyökkäyksen kohteena, vaikka NATO olisi hyökkäyksen kohteena, niin me jollain tavalla pyrimme sabotoimaan Naton kykyä puolustautua. Mutta nyt mennään ydinaseista eteenpäin. Tämän samaisen uusisuomalaisen mielipidetiedostelun mukaan 61% suomalaisista hyväksyisi Naton joukkojen tai tukikohtien perustamisen Suomeen. Tätä jo vähän sivuttiin, mutta mitä tässä sanotte? Jossakin tilanteessa vai ylipäätään, voisiko Suomeen tulla NATO-joukkoja tukikohta tai tukikohtia? Kysytkö mielipidettä vai Kysyn ennustetta? mielipidettäsi, kyllä. No, mä ylipäätään en kannata NATO-jäsenyyttä, joten en mä pidä sitä toivottavana, että tänne sijoitettaisiin Naton tukikohtia. Mutta en pidä sitä mitenkään poissuljettuna, että näin jossain vaiheessa kävisi minun toiveistani huolimatta. Millaisessa tilanteessa? Esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, että jostakin syystä koettaisiin, että Suomen oma puolustus ei riittäisi pitämään meidän turvallisuustilannetta toivottavalla tasolla. Eli jonkinlaisessa sotilaallisessa eskaloitumistilanteessa. Mitä tämä on, Häkkänen? Siis mitään tällaisia ennakkoehtoja ei sinänsä kannata tässä vaiheessa lyödä lukkoon. Se on ihan selvä asia ja Suomen pitää rakentaa sitten toivottavasti Ruotsin kanssa oma pohjoisen ja Pohjolan turvallisuusrakenne Naton sisällä. Minkälaiset jäsenyysehdot tehdään, minkälaisia turvallisuustarpeita me tarvitaan, jotta suomalaiset on turvassa. Se on ensisijasta, kaikki muu on toissijasta. Ja tarvitaanko tukikohtia tai harjoituksia tai muita, niin se pitää katsoa myös rauhassa ja maltilla sitten, kun jäsenyysneuvottelut on lopussa. Mitä mieltä itse olet? Tukikohtien saaminen, ensinnäkin sen vaikeus on se, että Natolla ei varsinaisesti ole mitään tukikohtia. Natolla on komentorakenne ja esikuntia. NATO-jäsenmaista ainoastaan USAlla on kylmän sodan aikaisia tukikohtia Euroopassa, mutta niitähän USA ei ole lisännyt 91 vuoden jälkeen mihinkään. Eli ainoita mitä on näitä kevyitä taisteluosastoryhmiä, monikansallisia ryhmiä, joita nyt Baltiaan 5 vuotta sitten ensimmäiset laitettiin. Ja nekin on hyvin kevyitä osastoja. Nyt luvattiin Bulgaria ja Romania muutama tässä maaliskuussa, mutta niitäkin on lobattu 10-15 vuotta. Eli tämä on täysin teoreettista myös tämä keskustelu, että Suomeen tulisi joku yhtäkkinen NATO-tukikohta. Tästä yhteistyön monipuolisuudesta ja kumppanuuksista pitää keskustella, siihen pitää olla suunnitelma, mutta ei ole olemassa mitään sellaista ihan valtavaa yhtäkkistä tukikohtaa, joka Lappeenrantaan tulisi. Ehkä olet lähestyttävä tätä siltä pohjalta, että on asioita, jotka ovat meidän kansallisessa päätäntävallassamme suvereenina valtiona, joita ei NATO voi päättää. Ja näitä ovat esimerkiksi se, että minkälaisia vieraita joukkoja Suomessa olisi, onko meillä tukikohtia, onko meillä ydinaseita. Emme me ole neuvottelemassa esittämässä mitään ennakkoehtoja Naton suuntaan tällaisesta, vaan me haluamme nimenomaan säilyttää nämä asiat meidän omassa harkinta- ja päätäntävallassamme. Ydinaseiden suhteen, kun tuli selväksi, niin en näe sitä tilannetta, että meidän pitäisi pitää tätä mahdollisuutta edes avoimena. Mutta voitko nähdä kuitenkin jonkinlaisen tilanteen, jossa tänne tulisi pysyvämpiä NATO-joukkoja? Se riippuu tietysti todellakin, jos olisikin täysimittainen kriisi päällä, sellainen, joka koskettelee myöskin meidän lähialueita. Sellaista tilannetta ei nyt ole.
mutta ei sitä valitettavasti voi kokonaan sulkea pois. Otetaan vielä kiinni siellä, mistä jo alussa hieman puhuttiin, eli entä sitten sotilasoperaatioiden suhteen, eli voiko Suomi jopa asettaa jonkinlaisia ehtoja etukäteen tai myöhemmin, että millaisiin operaatioihin olisimme valmiita Natossa osallistumaan ja mitä se käytännössä tarkoittaisi? Jussi Halla-aho. No, NATO ei ole koskaan pakottanut omia jäsenmaitaan osallistumaan sotilasoperaatioihin Naton ulkopuolella. NATO-organisaationa on sitoutunut puolustamaan NATO-maiden koskemattomuutta ulkoista hyökkääjää vastaan, ja näin tulee varmasti olemaan myös jatkossa. Kuten sanoin, minun mielestäni ei ole Suomen kannalta viisasta lähteä erilaiset reunaehdot ja vaatimukset ja irtisanoutumiset edellä hakemaan Naton jäseneksi. Kyllä Suomen pitää sitten ottaa kantaakseen ne velvoitteet, jotka Naton perussopimus jäsenmaille asettaa. Lisäisikö NATO-jäsenyys Suomen osallistumista erilaisiin sotilasoperaatioihin? Sinänsä, jos on kysymys artikla 5 soveltamisesta... Ei puhuta 5 artiklasta, vaan muissa asioissa. Se on aina jokaisessa kansallisessa päätäntävallassa harkinnassa, osallistutaanko vai ei. Eli käytännössä me saamme jatkossakin päättää aivan yhtä lailla kuin nyt. Kyllä, itse asiassa sanoisin, että Euroopan unionin operaatioihin osallistuminen on velvoittavampaa ja pitääkin olla sitä kuin NATO-operaatioihin, koska Euroopan unionilla me olemme itse siinä hyvin keskeisenä valmistelijana ja päätöksentekijänä. Jos olemme NATO-jäsenenä, niin toki olemme siellä sitten hänen huipuna siinä 32. maa, jonka konsensus vaatii. Mikäli Ruotsi myös liittyy. Niin. Niin siinä tapauksessa, että Suomi olisi Naton jäsen, niin tällä pohjoisella ulottuvuudella niin me oltaisiin voimatekijä kuitenkin, sotilaallinen voimatekijä. Ne valtiot, NATO-valtiot, jotka tässä on ympärillä, on armeijalta ja sotilaalliselta kyvykkyydeltään kuitenkin vähäpätöisempiä verrattuna siihen, mitä Suomi on ja mihin Suomi tähtää. Ja vaikka mitään muodollista pakkoa ei ole, niin se täytynee kuitenkin sanoa, että aivan varmasti erilaisia toiveita naapurien taholta tullaan varmasti eri tilanteissa esittämään. Ja me joudutaan tavalla tai toisella näihin toiveisiin sitten ottaa kantaa. Nyt jo on Viron suunnalta kaavailtu, että voitaisiko siellä käydä silloin tällöin ainakin rauhan aikaan vähän lentelemässä ja tsekkailemassa ilmatilaa. Naton sisällähän on ollut pitkään tässä kylmän sodan loppumisen jälkeen erilaisia niin kuin intressejä, mitkä on vetänyt vähän ristiin. Ranska ja Etelä-Euroopan maat on katsonut vähän Afrikan suuntaan enemmän ja sitten joillain on enemmän transatlanttista painopistettä, ehkä vähän USA-kuvioiden vahvistamiseen. Ja monenlaisia maita. Kyllä, just näin. Mutta että nyt, ja kriisihallinta on ollut pitkään, ennen Krimin miehitystä, niin kriisihallinta oli pitkään se iso painopistealue, mutta nythän NATO on keskittänyt tähän 5. artiklaan koko toimintatarmonsa, eli puolustamaan kovaa turvallisuutta vaativissa operaatioissa omia jäsenmaitaan käytännössä Venäjän uhkaa vastaan. Ja mä uskon, että tämä selkeä painopiste, että ei lähetä hirveästi enää seikkailemaan muualle, vaan puolustetaan jäsenmaita, niin se tulee olemaan koko tämän vuosikymmenen se ydinpainopiste. Sen takia Suomen NATO-jäsenyydessä ei tarvitse hirveästi murehtia näistä muista painopisteistä, koska se keskittyy suomalaisten turvallisuuden vahvistamiseen ja muiden jäsenmaiden vahvistamiseen. Valitettavasti aikamme on lopussa. Kiitoksia tästä keskustelusta.